että saitte tässä aikaisemmassa mallissa toiveenne läpi, nyt se sitten vähän muuttuu. Siellä hallituksessa istuu parikymmentä ministerivalvonnutta ministeriä ja sitten on virkamiehet, joilla on virkamies vastuu ja hallitus ei voi tehdä päätöksiä josta ulkopuolella tulevista papereista, vaan se tapahtuu aina virkamiesesittelystä. Ei. Meillä perheyhtiöiden liitossa tunnetaan valtioneuvoston työskentelytapa sattumassa syystä erittäin hyvin. Ja sellaista virhettä emme tee. Me kerromme sen tavoitteen siitä, että finanssikriisin takia on tarpeen muuttaa verojärjestelmää siten, että yksityisiä pääomia ryhtyy ohjautumaan riskipitoiseen yritystoimintaan. Pankkien lainoitus on heikentynyt. Me tarvitaan yksinkertaisesti aikaisempaa enemmän omaa pääomaa yrityksissä. Ja tämä ensin hallituksen kaksi viikkoa sitten tekemä päätös selkeästi tähtäisi tähän, ja samalla se täytti toisen tavoitteen, että pyritään tässä yleensä verokilpailussa yhteisöveroalennuksessa parantamaan. Siis olen aivan varma siitä, että siellä on ollut poliittinen prosessi, jossa se on perustunut virkamiesvalmisteluun, ja totta kai puolueilla ja poliitikoilla, ministeriöillä, jotka tekee päätöksiä ja ehdotuksia, heillä on oikeus neuvotella ja asettaa ne parametrit, jotka he omien poliittisen tavoitteiden mukaan haluavat asettaa, ja sitten virkamiehet tekee siitä siltä pohjalta seuraava ehdotuksen, ja se lopullinen päätös tapahtuu aina virkamiesesittelystä. Mm. No, mutta kysyn vielä sinulta saman kysymyksen, olet todella entinen pääministeri, niin miten arvioit tätä hallituksen vajaan kahden viikon jatkuvuutta showta? Miltä se näyttää? Tuo toimittaja asettama sana, en ota sitä omaan suuhun, niin jokainen hallitus toimii omalla tavallaan. Meillä on erilaisia yleisöjä, on tietysti tämä suuri yleisö, jonka silmissä se näyttää tietyltä, mutta tässä asiassa erittäin tärkeä yleisö ovat myös ne tuhannet ja kymmenet tuhannet yritykset ja yrittäjäomistajat, joiden käyttäytymiseen veronmuutoksella halutaan vaikuttaa. Ja heidän silmissään se viesti, joka tässä on annettu, niin se on hyvin ristiriitainen. Palataan siihen tässä sitten. Palataan vaan. Mutta voiko kysyä vielä sen verran, että kun itse olit pääministerinä, niin minun muistini mukaan ei kyllä tällaista sekoilua ollut, että tästä Kataisen hallituksesta on helppo löytää montakin esimerkkiä. Surullisen kuuluisa vanhuspalvelulaki, sote-uudistus, nyt tämä. Miten onnistuit silloin toimimaan pääministerinä toisin? No, ehkä on parempi, että kuitenkin tähän kiitos vaan, mutta ehkä on parempi, että tähän kommentoida. En halua kommentoida. Sanoitte kättä pystyä. Niin, tästä voisi jatkaa, että siis se viesti, joka annettiin silloin kaksi viikkoa sitten elinkeinoelämälle, se oli hyvin selkeä ja positiivinen viesti, ja se pysäytti sitä veropakoa, joka Suomesta on ollut käynnistä. No sitten alkoi tämä. Mitä veropako tarkoittaa? Tarkoitan sitä, että ulkomainen esimerkiksi, että ulkomainen verotus on ollut liian kireää kilpailukyvytöntä. Ja tämä huolto pysähtyi, kunnes se alkoi sitten, kun näitä päätöksiä alettiin julkisuudessa reivaamaan. Mutta nyt tänään uskon, että tällä ratkaisulla saadaan tietynlainen rauha jälleen ja selkeä linja siitä, mitä hallitus haluaa. Minkä takia kokoomus tässä nyt kuitenkin on työntänyt tämän? Ensin ministerinne Vapaavuori sanoi, että päätöstä ei muuteta, ei ole minun keskiä hitaasti. Ja tässä nähdyssä alun insertissäkin myös pääministeri sanoi, että ei enää pureta tätä pakettia, ei avata. Niin on no, näitä peruslinjauksia ei avata. Tässä tuli kuitenkin ihan selkeitä muutoksia tänne. Tai itse asiassa tuli tarkennuksia siihen, että mihin asti saa tätä huojennettua osinkoa yrityksistä nostaa ja tuli sitten tähän ketjuverotukseen ratkaisuja. Mutta selvää on, että päätöksiä lähtökohtaisesti pitää noudattaa, mutta nyt löydettiin selvästi entistä parempi malli ja oli ihan erinomainen täysin malli. Tämä kataa sitten siellä ja miten puututte toisenne selkeä. Esimerkiksi sinä itse sanoit vasemmistoliiton tukuriministerille Paavo Arenmaalle, kun hän tuli katsomaan päälle ensimmäisenä avasi suussa, niin sanoit, että ei olisi kannattanut lähteä kommentoimaan tätä. Ei nyt lopputulos muuttuu. Mitä takia aika ikävästi tänne? Nimenomaan tätä, mitä Martti Vanhanen oppii siihen, että elinkeinoelämään pitää antaa selkeä viesti siitä, että mikä on hallituksen verolinja. Mutta nyt kun se keskustelu joka tapauksessa alkoi, niin oli syytä tehdä.
tehdä uusi ratkaisu, joka nyt on selvästi parempi kuin aikaisemmin. Mutta miten tässä meni kaksi viikkoa? Ajatellaan nyt sitä näitä hovi-yhteydessä, että oli iso epäkohta portaan teitä, ja nyt on urtilainen pystyy sitä valmiiksi. Niin miten sieltä pääsi tällainen läpi, että yksittäinen iso perhe, joka omistaa merkittävän osuuden jostakin pörssiyhtiöstä, olisi voinut tällä teidän ensimmäisen esityksellä hallintayhtiön kautta saada aika muuttua kotiin? No, eihän siitä tehty kehysratkaisun yhteydessä mikään päätös. Sitä ei käyty koko keskustelua silloin. Eli se on normaali lainvalmistelu yksityiskohta, joka sitten kun verolait kesän aikana syksyllä valmistuvat, niin siinä vaan käydään kaikki hänet läpi, ja tämä olisi ollut yksi asia, joka todennäköisesti olisi korjattu silloin, niin kuin se nyt päästettiin korjattu. Mä otin vähän puheenvuoron, mutta pakko kysyä vielä tästä teiltä, ensin Heikki Niskakankaan.